Tähän alkuun voin lyhyesti kertoa oman historiani aineiston käsittelijänä. Eli olen käsitellyt näitä kvantitatiivisia aineistoja nyt reilun 3 vuoden ajan tietoarkistossa. Ja sinä aikana olen käsitellyt yhteensä 40 erilaista aineistoa, joista vähiten anonymisointia on vaatineet aineistot, joissa ei ollut mitään anonymisoitavaa, mutta pisimmillään olen anonymisoinut, eli suorittanut pelkästään tätä itse anonymisointia, yhden kuukauden työtuntien verran. Eli siinä on aika laaja haitari, että minkä verran siellä on tunnisteita, joita pitää arvioida ja muuttaa ja luokitella. Siinä on vielä se, että jos kuukauden verran anonymisoinnista ei voi tehdä ihan täyspäiväisesti, koska se vaatii sen verran tarkkuutta, niin se sitten venyy vielä pidemmälle ajalle. Mutta ei kannata säikähtää. Yleensä siis se on harvinaista, että on niin paljon, eli uskaltakaa edelleen anonymisoida aineistojanne. Yksi tärkeä asia, mitä pitää korostaa silloin, kun me anonymisoidaan aineistoja, niin me arvioidaan sitä, että miten tunnisteellisia ne on, mutta me ei arvioida sitä, että onko se aineisto kerätty hyvin tai huonosti, ja me ei ruveta muuttamaan niitä muuttujia siihen malliin, mikä meistä olisi parempi, vaan me arvioidaan vain sitä yksittäistä aineistoa tunnisteellisuuden näkökulmasta. Mä esittelen teille 2 erilaisen aineistosarjan avulla käytännön esimerkkejä, että miten meillä anonymisoidaan aineistoja. Ensimmäisenä esittelen tämmöisen kandipalaute-aineistosarjan, joita meillä on 3 eri vuodelta, ja tämän jälkeen lapsiuhritutkimuksia, joita meillä on myös 3 vuodelta. Ja mä oon itse molemmista aineistosarjoista käsitellyt yhtä aineistoa, mutta nämä on tämmöisiä yhteenvetoja koko sarjoista. Ensimmäisenä kandipalaute. Kandipalaute on valtakunnallinen opiskelijapalautekysely. Sen on tehnyt Suomen yliopistot Unifi ry, ja niitä on tosiaan arkistoitu meille 3 osalta, ja vastaajamäärät on melko suuria. Kohderyhmänä on opiskelijat, ja nimenomaan sellaiset opiskelijat, jotka on suorittaneet opinnot, joita vaaditaan kandidaatin tutkintoon, tai 3 opinnot alalta, joista ei suoriteta kandidaatin tutkintoa. Vähän vuodesta riippuen niin noiden aineistojen saatavuus on joko tasolla D tai B. Tämän aineiston kohdalla erityisesti kiinnitettiin huomiota näihin tunnisteisiin, eli ikään, sukupuoleen, koulutusohjelmaan, pääaineeseen, vastuu- ja luottamustehtäviin sekä yleisesti elämäntilanteeseen. Tässä aineistossa tai aineistosarjassa yhteenvetona oli tämän näköisiä muuttujia taustamuuttujina. Toi kielimuuttuja on ollut kolmiluokkainen, eli se on ollut itsessään jo suhteellisen anonyymi. Ja koulutusalamuuttuja on 20-luokkainen. Näistä taustamuuttujista kiinnitettiin huomioon ikään, koulutus- ja tutkinto-ohjelmaan, pääaineeseen tai oppiaineeseen sekä harrastuksiin. Näille tehtiin muutoksia niin, että ikämuuttuja luokiteltiin vastausten ääripäissä, koska enimmäistä opiskelijoista sijoittuu ikävuosille 20-30, niin nuorimpia opiskelijoita kuvattiin muuttujalla 21-vuotiaat tai alle, ja sitten 30-vuotiaista ylöspäin niitä vastauksia luokiteltiin niin, että ei ole tunnistettavissa yksittäisten vastaajien ikää. Koulutus- ja tutkinto-ohjelmamuuttujat sekä pääaine- ja oppiainemuuttujat poistettiin kokonaan, sillä vastaajista on tiedossa se, että mistä yliopistossa he opiskelevat, niin tässä tapauksessa esimerkiksi jos oli tiedossa, että opiskelee sosiaalityötä Tampereen yliopistossa ja on mies, niin siinä on jo hyvin muutamasta ihmistä kyse alalla, jossa enempi on naisia. Taustamuuttujista poistettiin tämmöinen avomuuttuja,
jossa annettiin hyvinkin yksityiskohtaista tietoa, että missä harrastetaan ja mitä harrastetaan. Sen sijaan jätettiin semmoinen yleisen tason taustamuuttuja, missä kysyttiin, että harrastaa liikuntaa, harrastaa kuvataidetta, mutta sitten se muu muuttuja, mihin ne oltiin kirjoitettu huomattavan tarkasti, että mitä harrastetaan. Joten lopputuloksena taustamuuttujen osalta oli se, että aineistoon jätettiin ikämuuttuja luokiteltuna, harrastusmuuttuja karkeistettuna, eli se muu mikä vaihtoehto pudotettuna, ja tarkat opintomuuttujat pudotettiin kokonaan, eli koulutus- ja tutkinto-ohjelma sekä pääaine tai oppiaine. Ja muut taustamuuttujat, jotka ei ole harmannettuja tai paksunnettuja, niin ne jätettiin sellaisenaan. Sen jälkeen, kun oltiin arvioitu taustamuuttujia, niin keskityttiin avomuuttujiin. Tästä näette nyt niitä esimerkkejä, joita on jo anonymisoitu, eli tunnistatte sieltä ne hakausulut. Tässä vaiheessa pitää sanoa, että koska on anonymisointiseminaari, niin nämä ei ole suoria lainauksia aineistoista, vaan nämä on anonymisoituja versioita, että vastaajien tietosuoja säilyy. Ja se, mikä valinta on tehty, että minkä takia käytetään juuri tätä muotoa, ei ole yksiselitteinen. Eli hakasulkujen sisällä voisi olla hyvin vähän toisenlainenkin muuttuja, eli ei ole oikeaa ja väärää, vaan tärkeintä on se, että se anonymisointi on tehty johdonmukaisesti aineiston alusta loppuun ja arvioidaan aina, että mikä tunniste on sellainen, mitä pitää karkeistaa. Ja tässä on nyt sitten alkuperäiset versiot. Eli Tanska voidaan muuttaa muotoon Euroopan maassa, Japani voidaan muuttaa Euroopan ulkopuolella, tarkka tieto yliopistosta ja vuodesta voidaan muuttaa anonyymimpään muotoon ja esimerkiksi pro-gradu-ohjaajan nimi voidaan muuttaa muotoon miehen nimi poistettu. Elämäntilanteeseen ja vapaa-aikaan liittyen oli tämän tyyppisiä avovastauksia. Tästä näette vaihtoehdot, mitkä ne ovat olleet alun perin. Ja sairastuin syöpään vuonna 1994, niin siitä poimin tähän kaksi esimerkkiä, että miten voidaan eri tavalla anonymisoida sama asia, vähän riippuen siitä, että minkälainen aineisto on kyseessä ja mitä tietoja sieltä pitää poistaa. Eli jos kyseessä on sairaus, joka on hyvin näkyvä, voidaan arvioida, että pitääkö sairaus poistaa, vai riittääkö, että poistetaan vain ajankohta siitä, että milloin tähän sairauteen on sairastuttu. Sen lisäksi voidaan hakasuluin muuttaa noita kuntamuuttujia, esimerkiksi muotoon toiseen kuntaan Pirkanmaalla. Puoliso voidaan karkeistaa muotoon läheisen, jos ei haluta, että selviää täsmälleen, että kuka henkilö on kuollut. Tai esimerkiksi ainejärjestö voidaan muuttaa muotoon tahon, sillä usein ainejärjestön hallitustenkin jäsenet ovat siellä verkossa julkisesti saatavilla. Toisena aineistosarjaesimerkkinä on nämä lapsiuhritutkimukset. Ja niissä on ollut kohderyhmänä 6- ja 9-luokkalaiset suomen- ja ruotsinkieliset lapset. Kaikki kolme aineistokeruuta ovat Lastensuojelun keskusliiton toteuttamia, mutta viimeisissä kahdessa ovat olleet mukana myös Poliisiammattikorkeakoulu ja Nuorisotutkimusseuran nuorisotutkimusverkosto. Näissäkin aineistoissa vastaajamäärät on olleet hyvin suuria, ja varsinkin kun kyseessä on lapset, niin tietyllä tapaa pitää vielä arvioida tarkemmin, että mitä he ovat vastanneet. Tässä on esimerkkejä niistä tunnisteista, joihin kiinnitettiin nimenomaan näissä aineistoissa huomiota.
Lapsiuhritutkimuksissa ohjeena oli, että vastaajan kotikunta ei saa tulla ilmi, joten piti erikseen kiinnittää huomioon siihen, että koulun nimi ei tule ilmi. Harrastuksista esimerkiksi paikalliset seurat tai tietyssä kunnassa olevat urheilupaikat ei voi tulla ilmi. Vanhempien ammatti ja työpaikka oli kanssa semmoinen aika haasteellinen muuttuja, ja paikallinen media kertoo helposti suoraan, että missä henkilö asuu. Jos hän lukee aamulehteä, niin hän asuu jo hyvin lähellä Tamperetta tai Tampereella. Tässä on nyt listattuna taustamuuttujat, joita näissä aineistoissa oli. Näistä erikseen kiinnitettiin huomiota tilastolliseen kuntaryhmään, joka on kolmiluokkainen muuttuja, ja lääniin, joka on kuusiluokkainen muuttuja, sairauksiin, sillä vastauksissa oli paljon hyvin harvinaisia sairauksia sekä näkyviä sairauksia, ja vanhempien ammattiin. Tilastollinen kuntaryhmä ja lääni on sen takia nostettuna tässä esityksessä, koska aina piti huomioida, että yksittäinen kotikunta ei saa tulla ilmi, mutta tiedossa on kumminkin vastaajan tilastollinen kuntaryhmä ja lääni. Sairauksiin liittyen tämä aineistosarjan kohdalla tehtiin niin, että aineistoon jätettiin muuttujat, joissa oli kysytty melko strukturoidusti, että minkälaisia sairauksia vastaajilla saattaa olla, mutta tästä yhdistettiin hyvin näkyvät sairaudet ja vammat luokkaan muu, ja poistettiin kokonaan semmoinen muuttuja, missä vastaajat olivat saaneet erikseen määritellä, että mikä sairaus heillä on, koska sieltä löytyy hyvin harvinaisia sairauksia, joita ei voida jättää aineistoon niin, että se olisi anonyymi. Vanhempien ammatit taustamuuttujana oli kinkkinen sen takia, koska lapset olivat saaneet avoimesti vastata tähän, ja lapset eivät niin täsmällisesti tiedä, mikä on isän tai äidän ammatti, mutta he tietävät täsmälleen, missä isä ja äiti työskentelee. Ja monet työpaikat ovat sellaisia, jos sen nimi on tiedossa, niin tiedetään siellä suoraan, missä kunnassa se on. Ja mahdollisesti vielä, jos kyseessä on pieni yritys, niin tiedetään, ketkä siellä työskentelevät. Lopputuloksena oli siis se, että koko ajan pidettiin mielessä näitä aluemuuttujia, ja aineistoon jätettiin sairaudet siltä osin, että näkyvimmät niistä oli luokiteltu ja muu, mikä muuttuja, oli poistettu. Ja vanhempien ammatteja piti anonymisoida aika huomattavasti. Ja tässä on esimerkkejä niistä. Eli nyt hakasuluilla näkyy taas esimerkkejä siitä, miltä näyttää anonymisoitu versio vanhempien ammatista. Ja tässä kohtaa muistuttaisin taas, että kyseessä on anonymisointeja, eli nämäkään eivät ole suoria lainauksia aineistosta. Ammattimuuttujista on pääasiassa käytetty juuri Tilastokeskuksen henkilöluokituksia, jotka tekevät anonymisoinnista yhdenmukaista. Ja sen takia esimerkiksi tuo Rajavartiolaitoksen laivan huoltomies on muutettu muotoon vesiliikennehuoltotoimet, joka on suoraan Tilastokeskuksen luokituksista. Vastaavasti esimerkiksi vastaus isä tai äiti työskentelee Tampereen lentokentällä kertoo liian tarkasti jo vastaajan vanhemmista, niin tämä on muutettu muotoon ilmaliikennettä palveleva toiminta. Kaupungin johtaja ja kansanedustaja ovat hyvin erilaisia töitä, mutta ne on anonymisoitu muotoon julkinen hallinto, koska molemmissa työtehtävissä tehtävät vastaavat tätä Tilastokeskuksen luokitusta. Lasten kokemuksia
tekemiseen liittyen anonymisointia suoritettiin tämän tyyppisille tunnisteille, jotka taas ovat ensin hakasuluilla erotettuina. Ja tässä alkuperäinen versio esitettynä. Eli tässä nyt varsinkin on esillä tämä aamulehti, eli se on muutettu muotoon luen itse sanomalehteä, koska aamulehti saattaisi antaa liian tarkkaa paikallista tietoa. Vastaavasti ihmisten nimiä, kolmansien henkilöiden nimiä on muutettu niin, että sinne on kirjattu, että pojan nimi poistettu tai sukunimi poistettu. Tässä pitää aina arvioida, että onko kyseessä poika, mies, miespuolinen henkilö tai sukunimi, eli mihin muotoon sitä muuttaa. Mutta kun puhutaan meidän luokan Antonista, niin voidaan puhua pojasta, koska kyseessä on koululainen, joka on joko 6. tai 9. luokalla. Tässä vaiheessa palautan taas mieleen EU:n tietosuojatyöryhmän 3 huomioitavaa kohtaa, kun teette anonymisointia. Eli se, että onko yksilö edelleen mahdollista erottaa joukosta, onko tietojen yhdistäminen yksilöön edelleen mahdollista, ja voidaanko yksilöä koskevat tiedot päätellä. Nämä on kysymyksiä, jotka voi esittää siinä vaiheessa, kun suunnittelee anonymisointia, mutta toisaalta myös sen jälkeen, kun sitä anonymisointia on suorittanut. Ja edelleen siitä näkökulmasta, että onko vastaajan tunnistaminen kohtuullisin keinoin mahdollista. Siinä vaiheessa, kun haluatte tehdä anonymisointia kvantitatiiviselle aineistolle, niin voitte käyttää esimerkiksi tätä ohjenuorana. Eli aina aluksi arvioitte sen, että onko se aineisto sisällöltään kuinka arkaluontoinen, eli miten paljon se vaatii anonymisointitoimia. Tämän jälkeen tarkastellaan taustamuuttuja ja arvioidaan, että ovatko ne tunnisteellisia tai ovatko ne tunnisteellisia suhteessa toisiinsa, eli jos niitä on useita, niin kuinka paljon ne antavat tietoa. Sen jälkeen, kun on tutustuttu taustamuuttujiin, kannattaa tarkastella kokonaisuutta, eli suhteessa taustamuuttujien antamiin tietoihin, paljonko muut vastaukset antavat tietoa ja onko henkilö mahdollisesti tunnistettavissa. Näiden tarkastelujen ja arvioiden jälkeen kannattaa tehdä tarkka suunnitelma aina aineistokohtaisesti, että miten edetään anonymisoinnissa, sillä se on melko suuri työ, niin se kannattaa johdonmukaisesti tehdä alusta loppuun, jotta myös jatkokäyttäjät ymmärtävät, miten se on järjestelmällisesti tehty. Eli johdonmukainen anonymisointi kannattaa toteuttaa niin, että ensin tarkastellaan taustamuuttujia, tämän jälkeen mahdollisia avokysymyksiä ja kolmantena vielä arvioidaan muita tunnisteita sisältävät muuttujat sekä mahdollinen lisämateriaali, joka liittyy aineistoon, eli kyselylomakkeet tai jonkinlaiset muut materiaalit, mitkä saattavat antaa lisätietoa vastaajista. Ennen kuin lopetan, niin voin kertoa tässä vielä semmoisen käytännön esimerkin, että anonymisointi ei ole aina niin vakavaa. Ja meillä tietoarkistossa oli pikkujouluissa semmoinen ohjelma, että meidän piti kaikkien harjoitella anonymisointia tunnetuille kirjallisille teoksille, kuten Harry Potter, 7 veljestä, Vaahteramäen Eemeli. Niin siinä me päästiin kunnolla testaamaan sitä, että mikä siellä on tunnisteellista, koska kaikki, tai ainakin suurin osa tuntee nämä tarinat, niin sitten kun muuttaa niitä tunnisteita sieltä, että minkä verran se tarina muuttuu. Ja jos te haluatte kokeilla vastaavaa, niin voitte kokeilla saduille, tarinoille tai vaikka uutisjutuille, että teette mielikuvaharjoitusta tai vedätte ihan tussilla yli, että miltä se tarina näyttää, jos sieltä poistaa niitä nimiä tai muuttaa niitä nimiä. Että millaista se anonymisointi on myös hauskuutena. Tässä on nyt tältä osin mun esitykset. Tuossa on vielä linkki sinne aineistonhallinnan käsikirjaan, johon suosittelen tutustumaan uudestaan ja uudestaan siinä vaiheessa, kun suunnittelette tutkimusaineiston keruuta, mutta myös silloin, kun teette anonymisointia.